Sitten ne tulee tähän ottaa kiihyttää, niin tuosta hyppää tuo seuraavan patin yli tuo. Niin tästä niinku? Niin. Joo. Niin. Eli se on niin rajuja nämä hypyt, että ne teho parhaimmissa on 160 hevosvoimaa. Oho. Ja se tarkoittaa siihen 160 kilo, niin se on noin 2,5 sekuntia 0-100. No. Ja täältä pitää sitten vaan jokaisen jakaa sitten, kun tänne tulee täynnä reikää, eli tää lumihan menee puhki täältä. Joo. Niin sitten niitä jaetaan sitten, että kaikkia hyppyjä ei kannata tehdä valmiiksi, vaan vähän alakuja vaan, koska se jauhautuu sitten. Niin, koska sen jälkeen se lähtee kyllä menemään. Joo. Täällä on kyllä pojat tehnyt älyttömän kovan työn, kun on tykittänyt tätä lunta näitä